Kyllä tää menee mun päälle. Kun mä laitan mun pään tosta ja kädet tosta, bum, se on mun päällä. Ja se toimii. Se on aito silloin. Mä kyllä ootan niin, että mä pääsen rippaan näitä mun vaatteita. Mä ootan kyllä niin innolla, että mä pääsen rippaan näitä vaatteita. Mut no niin, nyt me voidaan jatkaa tätä duutsanuutta, mikä jäi kesken. Ei no joo, chatti, tiedätkö mikä mun suunnitelma? Chatti, mulla on business-plani teille nuorille yrittäjille. Chatti! Te näette aito Jukka Dudeson, näettekö? Chatti, voitteko varmistaa? Tämä on aito Jukka Dudeson, eks vaan? Aito Jukka Dudeson, ei feikki, aito Jukka Dudeson. Leva on ihan paras. Tämä voisin piestää sut Fortissa. Chatti, voitteko te uskoo? Voitteko te uskoo? Jukka Dudeson sanoi näin! Leva on ihan paras. Tämä Chatti, Jukka Dudeson sanoi, että mä olen paras! Chatti kaikille epäilijöille, jotka sanoo, että no Leva ei ole paras, no. Sanotaan sen verran, että Jukkakin sen tietää. Jukkakin sen tietää. Leva on ihan paras. Tämä voisin piestää sut Fortissa joku päivä. Chatti, mikä päivä tulee Jukan kanssa yhteisvideo? Koska tulee Jukan kanssa yhteisvideo? Siis chatti, bukoaks teilläkin ränkedi? Siis kerran viikossa mä näen tossa, mikä Unreali mä oon, mut muuten se ei näy ikinä. En mä tiedä, kyllä tää varmaan... Ei tää diile ei varmaan loppujen lopuksi oo edes niin paha silleen. Ainakin mä pystyn keskittyä paremmin pelaa, kun mulla ei oo sitä himoa lukea koko ajan chattia, kun mä kumminkin vastaan viikon myöhässä kaikkeen. Onks toi lives? Onks toi lives? Mikäs kope tässä on? Mä kyllä haluan tämmiä mun. Mulla on vieläkin hukassa se yksi äijä. Mikähän ois mekaaninen skini tänään? Tää on aika mekaaninen. Näytä se video. Oh no, mulla on okei Mä en oo halua liikkaa saakeli mun elämääni esimerkiksi. Hei, aukasetko nyt sen Chromeen? Miksi? Paljon täällä on jengiä? Okei, toi niin onnekas. Mut ei saa käyttää skopeisnipuissa. Mut sellain... Mut tiedätkö, kun sun pitää saada upgrade benchi, koska se, että sä saat skopettoman snipun, todennäköisyys siihen on aika pieni. Niin... Hitto kun ei ole raksaa. Mä faittasin chatti Venaa 7 äijää ilman raksaa. Saakeli. Tää mun raksat menee niin nopeasti jotenkin. En mä kyllä jaksanut farmaa hirveen kauan.